Pyysin jokin aika sitten teitä kirjoittamaan runo muotoon kokemuksistanne narsistisessa ihmissuhteessa. Ja luonnollisestikin annoin ihan vapaat kädet sen suhteen, että mistä näkökulmasta, mistä kokemuksesta, mistä vaiheesta ja tavallaan kenelle haluaa sitä omaa hengen tuotettaan osoittaa. Kuka on se, kenelle kirjoitan? Kaikille kirjoittajille lämmin kiitos. Ja otetaan niin, että lähdetään ensin kuuntelemaan Tanian ajatuksia. Ja sitten pohdin ihan lyhköisesti, että millaisia ajatuksia itsessäni nousi. En siis selitä Tanian kirjoittamaa tekstiä, Missään tapauksessa enkä arvioi toisen taidetta, vaan nimenomaan mietin, että mitä tämä teksti minussa herätti tämän taiteen vastaanottajana, lukijana. Milloin sinusta tuli sairauteni? Milloin ajoin tielle, josta puuttuu risteykset, joka johtaa umpikujaan? Missä kohtaa unohdin ajoohjeet? Ehkä otin väärän suunnan heti alkuunsa. Milloin vauhdin hurma heltiää, ehkä kaipaan ralliradoille, joissa mutkat eivät säästä ajajaa. Osaisinpa pysähtyä piknikille pellon reunaan ja löytää kartasta suunnan, jonne haluan mennä, päästä pitkälle ilman keli rikkoa, joka estää matkan teon. Mikä umpikujissa viehättää? Miksi tahdon nähdä joka tien pään? Tutkimusmatkaaja ei ole vielä kadonnut minusta. Vielä on koluttava kinttupolkuja. Vielä koettava rengasrikkoja kivisillä teillä. Joskus vielä löydän valtatien ajan pitkälle yöhön nauttien uuden aamun ruskosta. Kuuntelen linnun laulua kepeällä kujalla, joka johtaa tupaan jossa minua odotetaan. Kuten tuossa alussa sanoin, niin mun tarkoitus tässä seuraavassa ei suinkaan ole arvioida Tanjan taidetta, eikä lähteä naulaamaan ikään kuin meidän kokemusta tästä runosta niin kuin yhteen muottiin. Että nyt mä, niin kuin tässä Tanja kirjoitti ja minä sitten sen selitän, niin mitään tällaista en tietenkään tarkoita vaan toivon juurikin, että kun tämä Tanjan teksti on semmoista moniulotteista ja verbaalisesti erittäin niin kuin rehevää ja niin kuin hyvinkin tämmöistä pohdiskelevaa, niin että jokainen lähtisi kuulostelemaan, että mitä se itsessä herätti. Tämä on niin kuin loistavaa vertaistukea, mitä Tanja meille nyt tarjoaa ja juurikin tällaisia... Niin kuin Mä Voisin sanoa, että niin inspiraatiota siihen, että lähtee kirjoittamaan omaa elämää ihan konkreettisesti, ottaa sen kynän ja paperin ja lähtee näistä samoista asioista, niin hahmottaa niitä tapahtumia, että mitä mulle tapahtuu, kuinka mä tämän asian koen. Ja, ja sillä tapaa niin saamaan omalle kertomukselle, kokemukselle, tunteille, näkemyksille, niin kuin muoto, sanat. Ja se auttaa ihmistä jäsentelemään omaa kipeää tarinaansa. Ja sellaisesta voi olla apua jopa esimerkiksi terapiatilanteessa, koska me saatetaan olla ilman, että me oikein pysähdytään miettimään näitä asioita, niin vähän sellaisen kaauksen keskellä, että me ei saada niin kuin oikein mistään kiinni. Niin sen vuoksi konkreettinen kirjoittaminen voi olla niin terapeuttista jo itsessään. Et tuntuu, että hetkinen, määhän alankin saamaan tähän jotain tolkkua. Määhän alankin saamaan näille mun ristiriitaisille tunteille ja suurille tunteille tai tyhjyydelle tai mitä se ikinä onkaan, niin oikeasti ää, ne sanat ja, ja, ne alkaa olla olemassa paljon konkreettisemmin. Mä oon aika vakuuttunut, että tämä tanian teksti pystyy tällaisen niinku, kimmokkeen meille antamaan. Ähm. Tämä on todella sellainen teksti, että joka ikinen sana niin antaisi jo lähteen pohtia, niin kuin voisi sanoa oikeastaan niin kuin tunti tolkulla näitä asioita. Eli tämä, mitä nyt tässä juttelen, niin on todellakin vain raapaisu. Nostan joitakin asioita ja laitan tuohon ruudun alle sitten linkkejä. Sellaisiin videoihin, joissa pohditaan näitä samoja asioita. Ja edelleenkin toivon, että vaikka olisit ne katsonut jo kertaalleen, niin katsele kuuntele uudelleen sen kynän ja paperin kanssa. No aivan ensimmäisenä on tietenkin tämä sairastuminen tähän ihmiseen ja tähän ihmissuhteeseen. Sehän periaatteessa niin kuin. On jo aika sairasta lähtökohtaisesti, kun narsistin tapaa. Nyt puhun niin kuin parisuhteesta, mutta kyllä tämä sama kuvio on nähtävissä ja tunnistettavissa muissakin asiayhteyksissä, ystäväsuhteissa, kollegasuhteissa. Eli, eli siinä mielessä varmaan löytyy niin kuin emmeitä tällaisiinkin kuvioihin. Lapsuusperheasiat on jossain määrin vähän niin kuin erilaisia, kun siinä ei oikeastaan missään kohtaa ole kyse valinnasta eikä olekaan, koska kukapa meistä on valinnut isänsä tai äitinsä. Eli sen takia siinä on pikkasen niin kuin eri näkökulma. Näihinkin asioihin on videolla pureutunut, löytyy ihan sellainen videosoittolista narsisti perheessä, joten käy vähän niitä katsomassa ja katsastamassa, jos omassa elämässä on tämän kaltaista kuviota. Aikuisuuden parisuhteessa ja muissakin asiayhteyksissä, niin narsistihan lataa siinä sellaisen niin kuin fantasia kokemuksen heti kärkeen, Eli antaa uhrilleensa sellaisen tunnun, että vain ja ainoastaan tämä on nyt jotain niin uniikkea, mulle ei ole koskaan mitään tällaista tapahtunut. Ja vain ja ainoastaan sun kanssa mä voin tällaista kokea ja vain sinä ymmärrät minua ja, ja, ja vain niin kuin sinä ja sinä ja vain me vastaan koko muu maailma. Sitä kutsutaan rakkauspommitukseksi, oli se sitten tosiaan missä asiayhteydessä tahansa. Se on sitä liimaamista. Ja se on siinä mielessä sairasta hetkärkeen, koska se on fantasiaa. Eli narsisti niin kapelli mestaroi itsestään ensinnäkin tälle uhrilleen ihan huikean niin kuin näkymän. Ja luo myöskin tälle uhrilleen uhrista itsestään sellaisen yperihanuuden, mikä tarkoittaa sitä, että silloinhan se uhri niin kuin kiinnittyy paitsi siihen narsistiin, niin siihen omaan uuteen minään, joka tuntuu ihan aidolta ja todelliselta ja mahdolliselta. Ja Tämä tekee sairaaksi juuri tätä, kun se on tällaista loppujen lopuksi niin kuin höttöä, se ei ole todellista. Ja mä en tarkoita tällä, että emmekö me voisikin olla ihan ihania ihmisiä. Eli mä en sitä tarkoita, vaan kyllähän me tiedetään, että miten siinä voi mennä sellaisiin, niin kuin, että kaikki on mahdollista. Ja, ja niin kuin, ihanaa, kun nyt mä löysin sellaisen ihmisen, joka näkee minut. Ihanana. Ja, ja niin kuin suurin piirtein elämä on vaan valmistanut mua tätä, tätä niin kuin varten, ja nyt se tapahtuu. Et se on ihan aito kokemus kyllä uhrille, sitä mä en tarkoita. Se on todellakin aito, mutta, mutta se, että se ei ole asetelmana kuitenkaan aito, koska narsisti haluaa kytkeä ihmiset just sellaiseen mahdottomaan, joka yhtäkkiä onkin mahdollista, sen vuoksi, että narsisti sen mahdollistaa. Kun narsisti on saanut kytkettyä ihmisen itseensä, niin hän alkaa joko hyvinkin radikaalisti, vähän riippuen narsistityypistä, niin repimään tätä uhriaan sieltä jalustalta, jonne hän äsken tämän uhrinsa nosti. Ja, ja toinen vaihtoehto on se, että useimmiten piilonarsistin kanssa voi niin kokea hyvinkin pitkän aikaa, että mä elän ihan normaalin ihmisen kanssa, koska se alkaa niin jäytään pikkuhiljaa, semmoinen niin jotenkin sieltä niin sisältä käsi jotenkin nakertaa. Ja tämä johtaa siihen, että ihminen romahtaa ennen pitkää sellaiseen alennustilaan minään, sellaiseen, mistä Siitäkin on tehnyt videon vastikään. Se on sellainen niin, kuin, niin syvä niin kuin arvottomuuden tunne, merkityksettömyyden tunne ja sellainen niin kuin häpeän ja syyllisyyden musta aukko. Se on jotain niin, niin kuin syvää ja traumaattista. Itt välillä tuntuu, että sanat ei oikein riitä sitä kuvaamaan ja tiedän, että jos sen olet kokenut, niin tiedät mistä puhun. Aivan kuten Tanjakin tässä sanoo, että milloin sairastuin sinuun, niin toden totta se lähtee jo sieltä alkumetreiltä, koska se on itselle ihan aito kokemus ja rakastuminenhan onkin aina vähän sellaista hölömön hommaa. Se on ihan luonnollista, mutta tässä kohtaahan narsisti käyttää sitä väärin hyväkseen, sitä toisen ihmisen rakastumista. Just sitä, että ei ole välttis niitä filtereitä, siinä, että näkisi, että tämä ihminen on ihan epäaito. Eli muistetaan nyt, että se oma aito kokemus on edelleen aito kokemus, vaikka sen niin kuin tällaisen valheellisuuden on jälkikäteen ymmärtänyt. Mutta ei nyt halverata sitä omaa kokemusta. Eikä halverata sitä, että, että rakastui. Siinä ei ole mitään hävettävää tai jotain kritisoitavaa tai jotain, että sitä nyt pitäisi lähteä terapoimaan, että ei ole tervettä, että ihminen rakastuu. Totta kai me saadaan rakastua silleen hullun lailla. Se on niin kuin osa sitä luonnollista kuvioa. Nythän tässä tulee vaan niin kuvaan se, että narsisti kyllä osaa käyttää jälleen tullaan tähän narsistille kaikki tilanteet ja ihmiset ja esineet ja statukset ja kaikki on aina käyttöesineitä. Mahdollisuus käyttää jonkin omaan tarkoitusperäänsä. Ja tämä dynamiikka on todellakin sairas, koska narsisti liittää aina kaikki euforiset asiat niin itseensä. Että kun hän mahdollistaa, mitä niin yhteisöllä on ihanaa ja tämä meidän sielunkumppanuus on ihanaa ja tämä meidän seksi on ihanaa ja, ja, ja kaikki tulevaisuuden näkymät on ihanaa, niin narsistilla on kyky liittää aina se itseensä. että Vain sen vuoksi, että hän nyt on tässä kuviossa, niin se tapahtuu. Ja Tämä on sitä sairasta dynamiikkaa, koska siinä pikkuhiljaa ikään kuin tajuamatta... Sitä itse, niin uhri antaa niin ohjaksia ja sille narsistille. Että tajuamatta ja sanoittamatta sitä itselleen, niin antaa tämän statuksen sille narsistille, että niin onkin. Se, sitä ei sen takia tajua, että narsisti kuitenkin takoo hyvin usein niin sellaisen, että tämä on mahdollista vain sen takia, kun sinä olet niin ihana ja ymmärrät mua. Tämmöistä on niin mahdollista siinä, just tapahtuu siinä rakkauspommituksessa niin sen takia ei tavallaan näe, että siinä olisi jotain tällaista, että, että toi toinen nyt jotenkin itteensä korottaa, vaan se on niin kuin sitä, että, että mä koen itseni niin tärkeäksi tässä ihmissuhteessa. Ja sairasta siinä on se, että narsisti käyttää tämän ihmissuhteen ylläpitoon traumakierrettä, joka on siis sitä alun ihanuuden pieniaikaista toistamista, pääsääntöisesti kuitenkin just sitä alennustilaa murjomista ja, ja sitten kun narsisti aistii, että toinen ei olekaan enää niin tiukassa liekassa, niin siellä tulee jonkinasteinen imurointi, sovinto, myönnytys. Se ei ole aito, vaan se, sekin on semmoinen taktiikka, se on manipulaatiota ja, ja yleensä sitä, sitä niin kuin seuraa sellainen Pieni mahtava juttu taas, joka on niin just semmoista muistutusta, että niin, tämä on niin totta, tämä on tämä meidän yhteys ja tämä on tämä mahtavuus. Ja, ja tässä kierteessä kun on, niin tokihan se on sairasta ja se luo trauma siteen. Trauma on aina niin kuin sairaaloinen tila, kun ihminen traumatisoituu. Niin sehän on todellakin paha häiriötila. Ja tässä tapauksessa, kun se alennustila aiheutetaan, niin me tullaan niin kuin sellaiseen todella syvään tavallaan niin kuin toivottomuuteen. Ja kun tässä Taniakin kirjoitti siitä umpikujasta, niin se tosiaan tuo sellaisen tunnon, että mun elämän tie nousee pystyyn. Eli niin kuin tuntuu, että voi olla just sellaista epätoivoa, että niin kuin, mä en haluaisi olla enää tässä kuviossa, mutta mä en vaan pääse irti. Tämä on niin kuin, tällainen tunne on just sitä traumasiteen niin kuin reali, realisoitumista. Tämä on just sitä, että miten tämä on mahdollista, että tämä on näin sairas tämä kuvio ja mä vaan aina pysyn tässä. Minkä takia mä meen aina takaisin siihen. Ja, ja tämä tuo monta kertaa sitten sinänsä tarpeettomasti, mutta ymmärrettävästi lisää häpeää ja syyllisyyttä itselleen, kun tajuaa, että minähän tässä nyt menen takaisin tuohon tai että minähän tässä nyt pysyn. Mutta kun se traumaside on niin tavattoman luja, nyt kun me ymmärretään tavallaan, että mikä tämä rakenne on, miten tämä kytkös luodaan ja ylläpidetään, niin se tekee sen tilanteen sellaiseksi umpikujaksi ja tuntuu, että pysymään tässä tai lähdemään tästä, niin mä pelaan aina sen narsistin pussi. Se saa aina niin kuin syyn jotenkin käyttää mua voidakseen itse sitten pestä kätensä tai kokea itsensä taas niin, kuin niin suureksi tai uhriksi tai whatever. Ja se umpikuja tunnelma voi tulla mun oman kokemuksen mukaan ainakin just siitä, että mä koin olevani sisäisesti kuollut. Eli mulla ei ollut enää niin yhteyttä minuun, mä en enää tiedä oikeasti kuka mä oon ja mitä mä ajattelen ja tarviin ja mitä, mihin mulla on edes oikeus. Tuntuu niin etäiseltä se narsistista ihmissuhdetta edeltävä minä et mulla ei ollut siitä niinku mitään tukea, että mä olin sellainen niinku tyhjä kuori. Ja tämähän on valtava umpikuja tunnelma. Eli, eli niinku on fyysisesti ihan uupelossa, mielenterveys on todella kiikkukaakku, tunneelämä se voi olla lamaantunut ja sen perään tulee sit valtavia repiviä tunteita. Ja, ja myöskin niinku Tällainen merkityksellisyys on tietenkin saanut valtavan iskun. Siihen voi tulla sitten tällaisia... Mm, todella niin kuin traumaattisia seksuaalisen väkivallan niin kuin seuraamuksia ja taloudellista ja vaikka mitä. Et siihen tulee niin kuin sellaista turvattomuutta, että sitä saattaa niin sen vuoksi olla sitten oikeinkin suuressa lamanustilassa. Sinänsä yhtä aikaa voi olla niitä repiviä tunteita, mutta jotenkin niin kuin toimintakyky voi olla joko rajoittunutta tai, tai sit ihan niin kuin menetetty. Niin tokihan silloin tulee just tämä tunne, että tämä että on niin kuin ihan umpikuja tilanne. Ihan varmasti yksi sun toinen on pohtinut, että miten mä nyt ylpäätään menin tuommoisen, miten mä voin olla niin tyhmä tai idiootti miten mä en nyt käsännyt, että eihän tässä ole mitään järkeä ja ei tämä ole niin realismia, että on tällainen, tällainen niin kuin jotenkin yliluonnollinen yhteys ja ykseys ja, ja miten mä en niin kuin nähnyt, että kun nyt näkee niin kirkkaasti. Tämä on aika rajua itseä kohtaa niin tällainen, tämä on niin vähän syytöstä, mutta se on vähän niin kuin jatkumoa tietenkin sille, että narsisti on saanut niin kuin uhrissaan useimmiten sellaisen itsesyytösvaiheen päälle, että narsisti on pystynyt niin kuin projisoimaan omaa syyllisyyttään ja häpeää. Nyt mä en puhu hänen häpeänsä, että hän olisi jotenkin omista teoistaan kokemassa häpeää, vaan siitä syvästä häpeästä, mikä hänellä on sisimmässään, jota hän ei kuitenkaan osaa sanottaa, mutta tuntee sen läsnäolon. Kun tällaisen siirtää uhriin, niin ennen pitkää uhri saattaa alkaa itsekin vakuuttua omasta syyllisyydestään ja saattaa pitkänkin aikaa narsistisen ihmissuhteen jälkeen itseensä syyttää. Tämä on yksi ilmenemismuoto, että sanot, kuinka mä voin olla niin ääliö, että mä ylpäätään menin tuohon ja mä palasin niin monta kertaa, suostuin siihen on-off-kuvioon ja näin. Tämä on tärkeää herätä tälle, että tämä kyvyttömyys nähdä ä, tällainen toksinen suhde, suhde, tai toksinen ihminen ja nähdä sen ihmisen läpi, niin se on tavattoman vaikeaa, koska narsisti on tavattoman niin kuin, Taitava hän on ihan ammattilainen manipulaatiossa. Manipulaatiota ei ihan heti hoksi. Ja jos ei ole aikaisempaa kokemusta siitä, tarkoitan nyt sillä tapaa, että olisi sen siinä käsitellyt, tullut tietoiseksi, että ahaa, on ihmisiä, joilla on sairaalloinen tarve ja, ja kykykin manipulo, manipuloida toisia ihmisiä. Jos tällaista kokemusta ei ole ollut tai sitä ei ole osannut vielä realisoida, niin, niin kun tähän tilanteeseen tulee, että alkaakin niin kuin jälkikäteen sellaiseen syvään veteen pudottuaan, niin käsittämään, että mistä tässä on ollut kyse, niin toden totta niin jälkikäteen sen hiffaa, niin silloinhan me ymmär, siis nyt pitäisi kääntää tämä itsensä syyttäminen, itsensä ymmärtämiseksi, että ei se nyt ole ihme, että mä itse asiassa suostuin tuon auton kyytiin, koska se on niin taitavaa, se on niin... siinä siis huijataan niin huolella ja käytetään hyväksi toisen aitoa luottamusta ja uskoa siihen, että tämä on ihan mahtavaa tämä meidän yhteys ja tämä, mitä me ollaan nyt luomassa. Ja me ollaan sellainen voimakaksikko, meitä ei maailma murra. Narsistisen ihmissuhteen jälkeen, niin yksi on toinen, on varmasti ollut pohtimassa sitä, että miten mä voin ikinä enää kehenkään luottaa, miten mä voin ikinä sit niin antautua sille rakastumiselle, kuinka mä voin koskaan niin Ajatella edes, että jotain tällaista vastavuoroista olisi mahdollista syntyä kahden ihmisen välille, niin tämä on kaikessa kivuliaisuudessaan hirvittävän tärkeää pohdintaa, koska silloin me tullaan kysyneeksi itseltämme myöskin se, että millaisia vaikuttimia on ollut siinä, että mä olen niin innostunut sellaisesta jännittävästä ja niin tapahtumarikkaasta elämästä. Koko ajan on niin kuin, tosiaan jotain vireillä ja jotain sellaista, niin jota en ollut koskaan kokenut, niin nyt pääsin maistamaan siitä ja näin, että kuinka paljon on tämän narsistin aiheuttamana niin jotenkin kiinnittynyt sellaiseen odotusarvoon, että et, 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 niin kuin parisuhteen pitää olla sellaista hirveän jännittävää ja siinä pitää olla actionia ja, ja se on osoitusta siitä, että kaksi ihmistä on luonut toisilleen, kun saadaan luotua koko ajan jotain niin kuin sellaista ainutlaatusta ja, ja niin kuin ei jämähdetä ja näin. Ja mä uskon, että tässä kohtaa tulee, tai toivon ainakin, niin kuitenkin arvostaneeksi tavallisuutta ja rauhallisuutta ja ennalta arvattavuutta. Että se, että mä tunnen ton toisen niin hyvin, että mä ymmärrän häntä joskus jopa ilman sanoja. Mä tiedän, minkälaisia toiveita ja tarpeita sillä on, jotta mä pystyn toimimaan sillä lailla, että mä oon hänelle rakennukseksi ja hän kokee niin kuin olonsa hyväksi ja, ja, ja että mulla on luottamus, että hän pystyy lukemaan myö, myös mua sillä tavalla. Eli sellainen, että ei nyt ole välttämättä niin kauheasti sitä, niitä tapahtumia ja jotain uutta aina ilmassa tai näin, niin ehkä se ei olekaan niin huono asia, että se elämä on. En mä tarkoita, että sen tarvi olla jotenkin pysähtynyttä, mutta sellaista kuitenkin, että, että niin kun itse pysyy koko ajan mukana. Narsistiseen ihmissuhteeseen useimmiten tulee imaistuksi siten, että ei ehdi tekemään niitä arvioita, että onko tämä ihan niin tervettä punaa. Ei ehdi missään kohtaa niin kriittisessä tilanteessa. Tämä on yksi narsistin niin kuin taktiikka, että ei ehdi kyseenalaistamaan ja harkitsemaan ja miten mä nyt koen ja näen tämän asian. Niin se, että jos parisuhde on siinä mielessä tavallinen ja rauhallinen, niin silloin on aikaa lukea sitä omaa elämää, omia reaktioita ja mahdollisia trikkeröitymisiä ja, ja, ja on aikaa niin kuin kasvaa sen toisen ihmisen kanssa oikeasti yhteen ja, ja, sanottaa toinen toisilleen niitä asioita, mitä on kokenut ja, ja minkä takia tietyt asiat tuntuu tietyn, la, äh, tietynlaiselta ja, ja, mitä niin kuin toivoo sieltä toiselta. Ja, ja jo sekin useimmiten, että kun saa puhua niistä omista, äh, oman historiansa asioista, niin se auttaa sitä toista sitten olemaan ymmärtäväinen. Mutta tärkeää on tietysti se, että mekin kuuntelemme ja annamme sille toiselle tilaa. Hänelläkin on oma historiansa ja tarinansa, omat haavansa. Niin tällainen kasvu ei oikein ehdi syntymään, jos koko ajan on niin kuin kauhean härdeli päällä ja semmoisia isoja tunteita ja mahtavia ja tavoitteita ja unelmia ja niin kuin näin. Ja se ei ole semmoista ihan juurtumista silloin siihen ihmissuhteeseen. Sinne oman tiensä tien laitaan on todellakin tärkeää laittaa se pieni piknik-paikka pysähtyä, koska ihmisen toipuminen on sellainen neljän pysähdyksen taktiikka juttu itse asiassa. Et on todellakin sitä sellaista ihan niin kuin, että voi kokea sellai olevansa ihan turta. Kattoo vaan niin kuin suurin piirtein yhtä niin kuin pistettä siellä seinän parrun niin kuin välissä. Ei, ei, ei niin kuin jotenkin saa mitään ajatusta kulkemaan. Missä ei ole mitään järkeä. Siis itse asiassa niin kuin, ei ajatus kule. Eli semmoinen shokki on hyvin tyypillistä. Se on se ensimmäinen niin kuin pysähdyksen paikka, joka on aika pelottava, koska se, on niin kuin, se kuvastaa aika hyvin sitä sisäistä kuolemaa tai tyhjyyttä tai ä, sitä, sitä niin kuin traumaa tavallaan, että, että jotenkin niin kuin kaikki se, mitä siinä narsistisessa ihmissuhteessa on tapahtunut, se valtava melu tavallaan. Sitä voisi kuvata sellaiseksi meluksi, niin se on yhtäkkiä tavallaan pois. Että omassa päässä on niinkö... Halo, halo, Onks ketää? Ketä? Ketä. Niinkö tämmöinen olo. Ja siitä seuraa taatusti valtava tunteiden vyöry. Ja se koostuu häpeästä, syyllisyydestä, vihantunteesta ja, ja niin kuin ...peloista, yksinäisyyden tunteesta, surusta. Kaipuusta. Siinä on valtavasti sellaisia ihan keskenään ristiriitaisia tunteita. Kun puhuttiin siitä, että tie nousee pystyyn, niin tässä kohtaa voi tuntua sieltä, että mä, mä en tule koskaan saamaan tätä niin kuin pakkaa enää kasaan. Tämä on jotain nyt sellaista, että mä en, mä en vaan niin kuin saa tätä handuuni. Et, et, nämä vie mua. Mä oon ihan matkustaja. Ja kun tämän tiedostaa, että se on niin kuin välttämätön vaihe, koska nyt tulee niin pitkästä aikaa sellainen tilanne, että mulla on lupa edes kokea näitä kokemuksia ja tunteita. Ja ei ole enää sellaista niin kuin estettä, että mun pitäisi sinnitellä. Kun me eletään narsistin kanssa kuitenkin niin kuin sillä että kävellään kuin kananmunan kuorilla, että ei vaan rapsahuskaan kuuluisi. Niin nyt kun se ihminen ei ole välittömässä läheisyydessä, niin se saattaa se kaikki tulla kuin niin, kuin, patomurtuis. Et, et, niin kuin, Se on jotain niin ylitse vyöryvää, että on ihan ymmärrettävää, kun se säikäyttää useimmiten. Ja, ja tämä on niin semmoinen paikka, jolloin paitsi että tieto auttaa, niin mun oman kokemuksen mukaan erilaiset lyhytterapiat, jotka on niin kuin, sellaisia ihan muutaman käynnin, Juttuja, kun ei tuossa vaiheessa voi vielä mihinkään psykoterapiaan kuvitella lähtevänsä, kun ei ole voimavaroja, vaan pitää saada, jossakin, saada käydä niin oksentamassa sitä asiaa pihalle. Mulla toimi tuossa kohtaa vertaistuki. Voi olla, että jollakin se tulee niin myöhemmin, eli ei ole kantokykyä kuunnella toisten tarinoita mulle itselle se oli siinä mielessä tärkeää tuossa kohtaa, kun mä aloin tajua, tajuamaan, että tämä on ihan totta, tämä mun asia. Mä oon todellakin nyt ollut narsistisessa ihmissuhteessa, kun mä kuulen nämä toisten tarinat. Ja sitten todella kävin terveyskeskuspsykologilla ja mä kävin, silloin se ei ollut vielä siinä ringissä, mutta se on tuo kriisikeskus. Niin niitä on Todella monella paikkakunnalla ja niillä on ymmärtääkseni etäyhteysmahdollisuus myöskin, että se kannattaa tsekata. Siis tällaisia todellakin, että ettei vaan jää yksin, jotta se oma kamala tunne niin vuoristorata ei riko ihan niin kuin fyysisesti entisestäänkin, kun fyysisestikin sitä on useimmiten todella niin kuin piipussa, voimavarat on tosi vähissä ja uni saattaa olla joko sitten ei ole tai se on todella repaleista ja voi olla, että perussairaudet on lähtenyt jylläämään ihan seuraavalla tasolla tai on tullut sellaista ihan käsittämätöntä oireilua tai on puhjennut joku stressin aiheuttama sairaus, että siellä on vaikka siellä mitä. Ja se pitää ottaa ihan yhtä tosissaan kuin se mielen epätasapaino, niin myöskin tämä fyysinen puoli. Tämä on se pysähdys numero kaksi ja kolmonen on semmoinen, jo, joka niin yleensä tulee aika luontaisesti, että ihminen alkaa väsymään siihen omaan tunnevyöryynsä ja ei saa enää tyydytystä siihen oman sisimpänsä kaaukseen sillä, että vain ainoastaan oksentaa. Eli, eli silloin niin tulee se semmoinen, että hei oikeasti, kertokaa nyt ja auttakaa mua nyt, että miksi tämä ihminen teki näin ja minkä takia mä siihen suostuin ja mitä tässä nyt meni rikki. Mitä vanhoja traumoja on nostettu... Niin kuin oikein pramille niin ja lähdetty revi, repimään niin avohaavoiksi. Ja mitä kaikkea muuta? Missä kaikessa muussa tulin rikotuksi. Mitä kaikkea sellaisia, jotka oli vahvuuksia, niin minusta niin revittiin irti, poikki, kaput. Ja tällaisen niin kuin tarkemman sanottamisen eli analyysin niin kuin hedelmänä niin syntyy sellaista, miten mä sanon, se, se tie laskeutuukin. Että se ei olekaan enää tuossa, vaan se alkaa vähän niin kuin on sellaisia siltoja, jotka reivataan ylös alas, että siellä onkin se tie. Että siellä onkin se. Silloin ei enää tukeudu niin vimmalla siihen vanhaan minään ymmärtää, minkä takia mä miellyin siihen fantasia minään. Ymmärrän, minkä takia jouduin alennustila minään ja ymmärrän, että mun ei ole viisastakaan turvautua siihen vanhaan, vaan nyt lähdetään jotenkin uusille vesille. Ja nämä ei ole suinkaan nyt sellaisia pysähdyksiä, että ding, ding, niin kuin tälleen leikaten, vaan ne on vähän sahamista. Ja kaikki meidän sisimmän asiat ei tule ihan keskenään synkrassa pintaan. Eli analyysissä voi tulla jotakin sellaista aikaisemmin, niin tiedostamatonta esille, jolloin sen kyseisen asian kanssa joutuu sinne sokkitilaan, tunnevyöryyn ja näin. Et tämäkin on tärkeää ymmärtää, että me ei mennä kaikkien asioiden kanssa niin pakettina eteenpäin jotenkin tai toivota niistä, vaan se on monta kertaa aika säpäleistä. Ja se on se yksi tekijä, mikä voi tehdä sen asian niin turhauttavaksi, että ei ole totta, että onko mä taas lähtöruudussa. Me ollaan ehkä sen yhden asian kanssa lähtöruudussa ja sitten se lähtee taas niin liikkeelle sekin. Ja yksi sellainen tärkeä, miten mä sanoisin, niin kuin tavoite niin on sekin, että se minkä me on niin aikaisemmin koettu sellaiseksi, että meidät on hylätty yksinäisyyteen, mua ei kukaan ymmärrä mä oon niin täysin ypö yksin tässä kylmässä maailmassa, niin tällaisen prosessin kautta se voi kääntyä itsenäisyydeksi. Itsenäisyydellä en kuitenkaan tarkoita sellaista itsekeskeisyyttä, Enkä mä tarkoita sillä, että kun me opitaan rajoja laittamaan, ettei ihmiset nyt ihan miten tahansa mellasta siinä meidän tontilla. Että se olisi jotenkin sellaista kovuutta, että me suurin piirtein keskaria näytetään, jos, jos niin tulee joku semmoinen itselle epämiellyttävä tilanne, niin en mä tarkoita mitään tällaista. Itsenäisyydellä tarkoitan enempikin sitä, että me ei ihan niin apinan raivolla haeta toisesta ihmisestä meidän onnellisuuden mahdollistajaa. Se on niin tärkeä työkalu ja pääoma siihen, että me tunnistetaan itse asiassa epäaitous niin herkemmin. Eli kun oon puhunut, intuitio alkaa niin vahvistumaan, se semmoinen, että hmm, tässä ei nyt kaikki täsmää, jolloin pystyy niin suojelemaan ittensä astuun takavasempaa. Ja, ja myöskin hyväksyä se, että emme nyt ihan satavarmasti voi tietää, että mikä tässä ihmisessä ei täsmää. Että ei meidän tarvitse niin aina tehdä niin satavarmuudella sitä diagnoosia, kun meillä voi olla hyvinkin monenmoisia häiriöitä meissä ihmisissä kaikissa, joka saattaa justiin aiheuttaa sen, että ihmissuhteissa on toksisuutta. Eli narsisti ei ole ainoa, joka toksisuutta levittää. Niin tämän vuoksi niin se epäaitous ja semmoinen, että tässä ei kaikki niin kuin ole tosiaan palikat kohillaan, niin se riittää siihen, että okei, nyt mä lähden, astun ulos tästä kuviosta tai vähintään pidän harjan varren verran niin sitä etäisyyttä tähän kyseiseen ihmiseen. Eli tutkimusmatkailu on erittäin toivottavaa. Se tietysti, että jos me ei uskalleta antaa itsellemme sitä arvoa, että me tehdään sitä tutkimusmatkaa itseemme, niin silloin se merkitsee sitä, että me lähdetään hyvin herkästi koko ajan tekemään vain havaintoja toisten ihmisten, tarpeista, toiveista ja, ja niiden ominaisuuksia siinä mielessä, että kuinka se voisi täyttää mun tarpeet, sellaiset syvät niin kuin, niin kuin rakkauden nälät ja näin, sellaiset, jotka, jotka on niin kuin, sellaisia käsittelemättömiä haavoja itsessä. Tutkimusmatka itseen on useimmiten tosi kivulias. Siinä mielessä vastenmielinen, että sitä ei välttis haluis mennä sinne niihin syviin juttuihin. Mut se on palkitsevaa kuitenkin, että sitä voisi kuvata just, että se on niinku tällaisen ryteikön selvittämistä, että lähdetään kaivaan sitä metsittynyttä tietä niin ajettavaan kuntoon. Jotta on mahdollista todellakin Ää, niin tunnistaa tällaiset ää, roskakasvit, jolla mä en nyt en tarkoita, että oltaisiin kauhean, miten mä sanoisin, itsekeskeisiä, että mulla on niin varaa jotenkin luokitella ihmiset jonnekin kastiin, vaan mä niin tarkoitan sillä roskakasvilla sitä, että sellaista, joka rönsyy sinne hallitsemattomasti ja taas mä oon samassa pisteessä, että kyllä me niin saadaan siinä prosessissa oikeasti eväitä tällaiseen havainnointiin ja, ja päästään niin heti katkaisemaan tavallaan ne juuret, jos tällaista kuvanollista nyt tässä käyttäisi. ja Ja sitten toinen mikä on, että silloinhan meihin tulee semmoista tietynlaista rauhallisuutta ihmissuhteisiin, että me aletaan itse asiassa niiden jännittävien ja tapahtumarikkaiden niin kuvioiden sijaan niin löytämään sellaisia ihmisiä, joiden kanssa kokee, että nyt tulen kotiin, tämä on kodikasta ja mä voin olla tälle ihmiselle koti. Silloin mahdollisuus sellaiseen terveeseen Vastavuoroisuuteen. Terveitä me ei olla koskaan sataprosenttisesti, en tarkoita sitä, mutta mä näen niin terveyden sellaiseksi, että kun voi olla ihmissuhteessa, jossa saa olla ihan niin kuin ihminen, eli, eli niin kuin sellainen epätäydellinen ja keskeneräinen, trikkeröityvä, haavoittunut, Eli ei meidän tarvitse niin ajatella, että me niin mennään nyt jonnekin lyhytterapiaan ja vertaistukeen ja tiedonääreen ja psykoterapiaan ja sitten meistä tulee niin uunista ulos joku täydellinen korvapuustipulla ja, ja sitten on kaikki kivaa. Vaan että me tultaisiin tietoisemmaksi näistä meidän kipupisteistä ja me aletaan lukea meidän omia reaktioita ja triggeröitymisiä. Me osataan sanottaa niitä toisellekin ihmiselle. Että hän ei myöskään ala kantamaan syyllisyyttä sellaisesta asiasta, joka oli itse asiassa minun vaurio, joka nyt vaan tuli ilmoille, jolloin hän pääsee niin vapautuun. Ja, ja tätä vastavuoroisuutta tietenkin, että, että pääsee myöskin antaa tilaa sille toiselle sanottaa, että nyt mä en oikein ymmärrä, että mitä tässä tapahtuu, mutta kerrot, miltä susta tuntui ja, ja yhdistäksää tämän johonkin, että, että kun mä sanoin näin tai toimin näin. Niin mihin se niin nappas. Ja, ja pääsee niin tätä kautta kasvamaan ystävyyssuhteissa ja parisuhteissa ja perheen sisäisissä suhteissa. Tämän kaltaisia asioita. Ja tämä oli vasta raapasua. Lämmin kiitos ja kun kirjoitit ja jaoit ja olen aivan vakuuttunut, että yksi sun toinen lähtee sanottaan, Tällaisen tekstin äärellä, niin niitä omia omia niin kuin sisäisen maailman tuntoja, omaa historiaa, mitä mun elämässä on tapahtunut ja miksi, ja miten tästä eteenpäin. Näin tällä kertaa. palaamme jälleen. Moi moi!